Tervetuloa Valion Voi-webinaariin. Hienoa huomata, että teitä on täällä näin runsaasti linjoilla. Aihe kiinnostaa varmasti monia leipureita ja leivonnasta innostuneita. Tässä webinaarissa opit lisää voista, sen käytöstä leivonnassa sekä joitakin voin käsittelyyn liittyviä tekniikoita. Minä olen Mika Parviainen ja työskentelen Valiolla leipomokonsulttina. Mukana kanssani keskustelemassa on Valion myyntipäällikkö Jari Leppänen. Tervehdys. Tänään on luvassa paljon asiaa voista ja sen mahdollisuuksista leivonnassa. Voitte laittaa webinaarin aikana tai lopuksi voin käyttöön liittyviä kysymyksiä ja kommentteja chatin puolella. Ne otamme käsittelyyn webinaarin lopuksi. Katsotaan ensin pieni videoklippi. Siinä saa yleiskäsityksen maailmanluokan valiovoista, mitä se tarjoaa yrittäjälle ja mikä merkitys on laadukkaalla raaka-aineella lopputulokseen. Jos haluat leipoa parasta ja tarjota unohtumattomia elämyksiä asiakkaillesi, kannattaa silloin valita myös parhaat raaka-aineet. Voi on leivonnassa perusraaka-aine ja sen laadulla on suuri merkitys. Valio voi antaa tuotteillesi jäljittelemättömän voin maun, upean rakenteen ja herkullisen kullankeltaisen paistotuloksen. Valio voi sopii niin makeisiin kuin suolaisiin, lehteviin ja mureisiin, täyteläisiin ja herkullisiin leivonnaisiin. Käyttämällä aitoa valiovoita tuot leivonnaisiin ominaisuuksia, joita asiakkaasi arvostavat. Luonnollinen ja puhdas e-kooditon raaka-aine täyteläisellä maulla ja erinomaisella rakenteella tuo etuja, joista yrityksesi saa takuulla arvoa ja näin parasta taloudellista tulosta. Nykyajan kuluttaja vaatii parasta laatua ja on valmis maksamaan elämyksistä, jotka tuovat ainutlaatuisia kokemuksia. Valio voi toimii erinomaisesti pakkasleivonnassa, tuoden säilyvyyttä ja mehevyyttä, tuoden taloudellisia etuja. Valio voi on laadultaan erinomainen. Tasalaatuisuus takaa toimivuuden tuotannossa ja tuo näin kustannussäästöjä. Oli kyseessä laminaattorilinja tai mikä vain haastava prosessi, Valio voi toimii täydellisesti. Se luo erinomaisen lehtevyyden ja mureuden, jonka aito voi vain voi tuoda tuotteelle. Voi on lisäksi erinomainen makujen nostaja, muut raaka-aineet, kuten marjat, suklaat ja monet muut raaka-aineet tulevat paremmin esiin leivonnaisissa, kun käytät voita. Valio valmistaa voin keskitetysti yhdessä meijerissä Seinäjoella Suomessa. Näin voin laatu saadaan tasattua ympäri vuoden. Voimestarit valvovat laatua ja takaavat valiovoin erinomaisuuden. Valiovoita löytyy eri laatuja, joista suolaamaton voi soveltuu parhaiten leipomoiden käyttöön. Lisäksi valiovoin huippuinnovaationa on mainittava laktoositon voi, jonka kuluttajakunta on koko ajan kasvussa. Suomen puhdas luonto ja puhtaat vesistöt ovat alkutekijät valiovoin laadulle. Yhdistettynä moderniin teknologiaan ja osaamiseen tekee se valiovoista varmasti maailman parhaan. Tämän todistaa voitto maailmanmestaruusluokassa USA:ssa vuonna 2018. Valiovoilla onnistut. Food Solution-tiimi on apunanne. Tässä tuli paljon tärkeitä asioita, jotka on hyvä ottaa huomioon, jotta lehtevät ja suussa sulavat leivonnaiset onnistuvat. Mitä asioita, Jari, pidät tärkeänä, kun asiakas valitsee leivontaan voin? Joo, tärkeintä on tietysti, että mitkä on sen lopputuotteen vaatimukset, onko se laktoositon, onko siinä suolaa. Käytännössä meillä on 4 erilaista voita ja ne erottuu toisilla siitä, että siellä on eri rasvapitoisuus, eri laktoosipitoisuus taikka eri suolapitoisuus. Ja viime aikoina eniten myyty tuote on ilman muuta tämä laktoositon voi, missä on normaali suola ja se on pakattu tänne 4x5 kilon pakkauksiin, jossa on 4 tosiaan tämmöistä 5 kilon harkkoa. Ja meidän viimeisin uutuus, mistä me nyt oikeastaan eniten tässä keskustellaan,
liittyy kaulauksiin, eli se on tämmöinen kaulintavoi ja se on laktoositon ja suolaton. Ja tämä on siis tärkeää, kun valitaan näitä tuotteita. Tosin väärää voita ei voi ottaa, kaikki soveltuu kyllä kaikkiin tuotteisiin, mutta se lopputuote määrittää hyvin pitkälle sen, että minkälainen se voi olisi sitten tärkeää käyttää. Kyllä. Paljolla kaikki voi on tuoretta, ei enää pakastettua voita. Maailmalla on paljon pakastettua voita. Sen sulattaminen kestää kauan ja voista irtoaa vettä, joka voi aiheuttaa laatuongelmia, muun muassa hometta. Keski-Euroopassa käytetään suolaamatonta voita, Suomessa suolasta. Jos suola on voissa, maku on erilainen ja se vaikuttaa leivontatekniikkaan. Tästä onkin hyvä siirtyä seuraavaan aiheeseen, eli croissanttien valmistukseen. Katsotaanpa lyhyt video aiheesta ja varoituksen sana. Videolla tapahtuu paljon ja nopeasti. Kaikkea informaatiota ei varmaan saa yhdellä katsomisella. Tämä video löytyy valio.fi ammattilaiset sivuilta ja voit palata uudelleen sen pariin. Mikäli jotain haluat tarkistaa, jos jotain erityistä seuraat videolta, niin lämpötilojen merkitys tässä leivonnaisessa on tärkeää. Laitetaan siis croissant-video pyöriin. Croissant-taikina muodostuu vuorottaisista voi- ja perustaikinakerroksista. Voikerrosten tehtävä on estää taikinakerrosten liimautuminen toisiinsa ja pidättää taikinasta muodostuva vesihöyry. Lukuisat ohuet voikerrokset muodostavat näin lehtevän rakenteen. Croissant-taikina nostatetaan hiivan avulla ja sen ominaisuuksiin vaikuttavat myös taikinaan vaivattu ilma, jauhojen laatu, raaka-aine ja valmistusolosuhteet. Valmista perustaikina sekoittamalla kylmän veden joukkoon taikinan muut aineet, myös kylmät jauhot. Taikinan tulee olla kylmä siksi, että siinä oleva hiiva toimisi vasta silloin, kun tuotteet on tarkoitus nostattaa. Kaulintaan käytettävän voin kovuudella on suuri merkitys kaulinan onnistumisessa. Rakenne saadaan sopivaksi joko lämpötilan tai mekaanisen muokkauksen avulla. Sopiva voin kaulintalämpötila on 8-10 astetta ja temperointi tulee tehdä ennen kaulinnan aloittamista. Parhaiten temperointi onnistuu 16-asteisessa tilassa, tällöin voin pintalämpötila ei nouse liian korkeaksi. Vaihtoehtoisesti temperointi voidaan tehdä kaulimalla jääkaappikylmää voita kaulintakoneella tai pehmittää voi taikinakoneessa. Liian pehmeä voi pursua helposti ulos taikinakerrosten välistä kaulinnan aikana. Vastaavasti liian kova voi katkeile ja rikkoo perustaikinakerrokset. Muotoile perustaikinasta 4. Aseta 8-10 asteinen voi perustaikinan päälle. Taita perustaikinan kulmat voin ympärille siten, että perustaikinaa tulee mahdollisimman tasainen kerros voin ympärille. Painelle perustaikina ja voi kiinni toisiinsa suorakaiteen muotoiseksi paketiksi. Kauli taikina matoksi. Älä kauli taikinaa liian ohueksi, jotta voikerros ei sekoitu perustaikinaan. Taita taikina 3 osaan. Käännä taikina 90 astetta ja kauli jälleen matoksi. Taita taikina 3 osaan. Lepoajan ansiosta taikina kauliutuu helpommin ja kerrokset pysyvät ehjinä. Kauli taikina lepoajan jälkeen matoksi ja taita taikina 3 osaan. Näin taikina on kaulittu kokonaisuudessaan 3x3. Peitä taikina muovilla ja anna taikina levätä kylmiössä noin tunnin ajan. Kauli levännyt taikina ohueksi matoksi. Levitä taikinamatto pöydälle siten, että taikinaan ei jää jännitystä, jotta palojen tasakokoiseksi leikkaaminen helpottuu. Leikkaa taikina terävällä leikkurilla kolmioiksi ja muotoille kolmiot rullaten croissanteiksi. Laita croissantit tasaisin välein pelleille. Nostata croissantit maksimissaan 33-asteisessa nostatuskaapissa. Tätä kuumemmassa lämpötilassa croissantissa oleva voi sulaa ja valuu pellille. Jos croissantteja nostatetaan liikaa, niistä tulee rakenteeltaan pullamaisia, eivätkä kohoa uunissa. Voitele nousseet croissantit. Paista croissantit 220-230 asteisessa uunissa noin 12-14 minuuttia.
Lopputuloksena on lehtevä leivonnainen. Voi on siis todellakin tärkeä raaka-aine, kun halutaan tehdä parhaita ja maistuvimpia leivonnaisia. Tuskin osaisin kuvitella hyviä croissantteja, joissa ei olisi voita. Vai mitä mieltä oot, Jari? Joo, kyllä mä tuossa yksi päivä yritin kuvitella, eikä se todellakaan onnistunut. Että kyllä se voi antaa vaan sen maun sinne. Ainoamissa tapauksessa voin kuvitella, että se on muuta kuin voita on, jos joku noudattaa jotain erikoisruokavaliota, niin esimerkiksi vegaanisuus, niin silloin se rasva on syytä vaihtaa. Kyllä. Mutta kyllä jos makua ajatellaan, niin kyllähän voi on voittamaton, eikä ne ranskalaiset turhaa sinne laita, että kyllä se on todettu isommissakin maissa. Kyllä, ja se voin matala sulamislämpötila, se on se just kun se sulaa suussa, se tekee herkullisen vaikutelman. Ja kaikkihan leivonnaiset melkeinpä maistuu tuoreeltaan uunituoreena hyvältä, mutta voi leivonnainen maistuu myös seuraavana päivänä suussa sulavalta. Joo, tässähän sulla on näitä ideoita, että jos ensimmäisenä päivänä mee croissantit, niin niistähän voi tuunata seuraavalla päivällä hyviä tuotteita ja käytännössä ne on kyllä ihan melkein parempia sitten taas. Ekana päivänä hänen loppuu yleensä, mutta... Kyllä, tässä. Ja sitten kun leivonnaisen paistaa kahteen kertaan, niin siitähän tulee entistä herkullisempi. Tässä näin tällainen croque monsieur croissant, niin katsotaan miltä se näyttää, kun tämän halkaisee. Niin... Joko saa maistaa? No kyllä, sieltä saa maistaa. Tässä näkyy tämä hieno lehtevyys. Täällä on kinkkua ja juustoa täällä välissä, niin avot, voisiko tämän parempaa olla? Otappa kuule tämä manteli kanssa, koska tämä on järkiruoka. No tämä on sitten se makea versio croissantista, niin tästä on tullut nykyään sellainen niin klassikko ja tähän näyttää aivan vastustamattomalta. Joo, ja niin kuin näkyy, tästä on jo syöty muutama. No näköjään, että se on hyvä merkki. Joo, pitäisikö vaihtaa paikkaa vai? Mitäs sitten, jotta tällaiset leivonnaiset onnistuu, niin onko jotain, mitä pitää ottaa huomioon? Joo, minusta tärkeintä on se, että tosiaan kun tuo voilämpötila on toi, se sulaa siinä vähän yli 30 asteessa, niin tärkeintähän se on, ettei sitä sulateta sitten, kun se nostetaan. Silloin siitä tulee pulla ja käytännössä, jos leipomoissa on yksi nostatuskaappi ja siellä on leivät samassa, niin on hyvin kyseenalaista, että pitääkö siinä croissantteja tai yleensä voilla leivottuja, kaulattuja tuotteita laittaa, että melkein jättäisin leipomon lämpötilaa, tosin pitää huomioida se, että ne pääse kuivamaan, että silloin niistä tulee parempia ja jättää sitten siihen uuninousulle myöskin jonkin verran tilaa. Hmm. Eli ohjeita pitää aina noudattaa, lämpötiloja pitää noudattaa ja se jos lähtee oikoon, niin se ei kyllä koskaan johda hyvään lopputulokseen. Joo, se on sääli, että käyttää hyviä raaka-aineita, paljon työtä ja sitten pilataan loppuvaiheessa ne sitten, että ollaan huolimattomia. Niin se ei kyllä johda mihinkään hyvään lopputulokseen, että kannattaa todella olla huolellinen loppuun saakka siinä valmistuksessa. Kyllä. Aina leivonnaiset ei mene kuitenkaan nappiin ja virheitäkin sattuu ja niistä yleensä oppii. Tässä on esimerkki seuraavana, miltä näyttää viineraihiot, jotka on nostatettu liian kuumassa ja voi on valunut pellille ja on liian noussut, niin niistähän ei tule hyviä enää. Täällä varsinkin nyt, kun näkyy tämä näin, niin täällä voi valua täältä viineristä. Se kallis raaka-aine ei ole enää siinä tuotteessa, se on pellillä. Ja sitten kun se laitetaan uuniin, niin sieltä valuu vielä enemmän. Ja sitten lopputulos, sehän onkin vaan kuiva käkkänä, eikä enää sellainen suussa sulava herkullinen viineri. Joo, tässä näkee ihan selvästi kanssa, että näissä on varmaan kerrokset mennyt rikki ja käytännössä toi on pelkkä pulla, ettei siinä Joo. mitään kerroksia ole. Ja täytyy muistaa, että kuluttaja maksaa tuosta rasvasta, mikä jää pellille, ja ei Kyllä. se sitä saa sitten kuitenkaan siinä lopputuotteessa. Kun fysiologisesti, kun tällaisiin tuotteisiin se taikina, se kaulitaan, ja sinne laitetaan se voi väliin, niin sitten paistossa se voi pitää ne taikinakerrokset erillään, ja höyry, mikä tulee, niin nostattaa ne hienon lehteväksi. Täällä on erilaisia volventteja ja voitaikinaleivonnaisia, niissä tapahtuu se sama. Mutta se, että mitä eroa niin kuin jossain voitaikinassa, croissant-taikinassa ja wiener-taikinassa on, niin wieneriin ja croissanttiin niihin tulee hiivaa, voitaikinaan ei. Joo, sitä ei tarvitse nostattaa kaapissa. Se nousee uunissa. Kyllä.
Mutta tuossa se oli hieno ja Volvangia näkee, että siinä on, niin kun, on kerroksia kyllä niin kun riittävästi, että siitä saa kyllä tosi tyylikkäitä marjakuppeja. Onhan ne niin kun sellaisia, ne on leipurin taidon näytteitä suorastaan, että tuohon tarvii nähdä jo paljon työtä ja vaivaa ja vaatii ammattitaitoa. Se ei ole ihan minkä juttu vaan. Joko syödään? Me voidaan kohta, mutta mä annan tässä johdannon seuraavaan videoon, niin leivonta herättää paljon tunteita ja mielipiteitä, ja niin sen kuuluukin olla. Onhan leivonta ja leivonnaisesta nauttiminen melkoista aistinautintoa. Jotta nautinto olisi täydellinen, on leivonnaisten onnistuttava erinomaisesti. Seuraavalla videolla käytetään voita kahvikakkujen ja pikkuleipien valmistukseen. Kun mukana on aitoa voita, on lopputulos tietenkin kaikkea muuta kuin kuiva. Ei muuta kuin video pyörimään. Voi on luonnontuote, jota käytetään leivonnaisissa monin eri tavoin. Voi vaikuttaa tuotteiden rakenteeseen, vaahdotettavissa tuotteissa kuohkeuteen ja mureuteen. Ennen kaikkea voi antaa tuotteelle hyvän maun. Pikkuleipämassoissa voi voidaan vaahdottaa jauhojen kanssa. Voi vaahtoutuu parhaiten 20-22 asteisena. Vaahdotusaika noin 30 minuuttia. Lisää muut aineet, kuten kananmuna, nesteet ja jauhot, samanlämpöisinä kuin voisokerivaahto. Kahvikakkumassoissa voi vaahdotetaan yhdessä sokerin kanssa. Voi vaahtoutuu parhaiten 20-22 asteisena. Vaahdotusaika noin 20-30 minuuttia. Lisää muut aineet, kuten kananmuna, nesteet ja jauhot, samanlämpöisinä kuin voisokerivaahto, mutta varo sekoittavasta liikaa. Anna kakkujen jäähtyä 10 minuuttia ennen kumoamista paiston jälkeen. Lopputuloksena on herkullinen ja suussa sulava leivonnainen. Nyt oli monta asiaa samassa videossa. Lämpötilan merkitys, sen kun vaan korostuu, jotta tuotteet onnistuvat. Jokaisessa tuotteessa ja tekniikassa tarvitaan oikeat lämpötilat, jotta tuotteesta tulee halutunlainen. Vaatii siis ammattitaitoa ja huolellisuutta, että arvokas raaka-aine pääsee oikeuksiinsa. Mutta onnistunut voileivonnainen puhuu sitten puolestaan tai vetää sanattomaksi, niin hyviähän nämä ovat. Mitkäs leivonnaiset on sun suosikkeja, Jari? Jos mä näitä katselen, niin nämä kaikki, mutta että jos pitää valita, niin en mä kyllä mitään pois jättäisi. Niin. Mutta kyllä mä tykkään tuosta croissantista, mikä on mantelitäytteinen. Tämä oli kyllä nyt uusi herkku mulle, että täytyy rupea kohta maistaa. Kyllä. Tässä nyt videolla nyt oli niitä pikkuleipiä, niin tässä on yksi versio siitä samasta pikkuleipätaikinasta ja tehty kaneliassa ihan klassikko. Ja tarvitsen sanoa, että tällaisen niin kuin leivonnaisen tämä mureus, niin se on vertaansa vailla. Mm. Ja se suussa sulavuus siinä voi leivonnaisessa, niin on kyllä todella hyvä. Samoin niin kuin nämä kahvikakut ja sen, että tällainen niin kuin kahvikakku, se on sellainen pitkän hyllyjän omaava tuote, paranee, no, vaan mun mielestä siinä ei se ole koskaan uunituoreena hyvä, vaan vasta seuraavana päivänä. Ja voin sanoa, että
monta päivääkin sen jälkeen, niin on aivan uskomattoman herkullinen. No, minusta näistä pikkuleivisana korostuu se, että nämä vaan paranee iän myötä, että kun tämä on voilla tehty, niin se maku. Ja tässä nimenomaan se, että tämä rasva ei jää kitalakeen, että tämä on todellakin sulaa suuhun. Onko tässä kaikki? Onko niitä lisää jossain? Kyllä niitä varmaan jostain löytyy. Kerros jotain, Jari, tuosta voista. Miksi valio voi? No jos ajattelee niin kuin kaupallisesta näkökulmasta, niin voilla on tällä hetkellä todella hyvä imu, kuluttajaimu, ja voin myynti on jo useamman vuoden ollut koko ajan pienessä kasvussa, ja sillä on luontaista imua, ja se mikä nyt siinä on tietysti tärkeintä on tietysti tuo maku, ja se, että kun ajatellaan tämmöisiä tuotteita, niin kukaanhan näitä ei nälkäänsä toivottavasti syö, paitsi minä, niin se, että näiden pitää olla nautinto. Silloin kun tämmöisen syö, niin siitä pitää tulla hyvä mieli, ja sit, jos on tulee paha mieli, niin miksi sä tämmöistä syöt, syö sitten jotain muuta. Mutta käytäntö on kyllä se, että et kyllä mä ainakin, niin, kun mä syön hyvin, niin mä maksan sitten vähän enemmän, ja mä perustelen sillä sitä hintaakin. Ja mun mielestä leipurikin pitää tuoda se esiin, että jos leivot voilla, niin kerro se asiakkaille, kuluttajille, jotta ne tietävät ja pystyt perustelemaan sillä sitä hintaa. Ja mä oon ihan sata varma, että vaikka se vähän enemmän sillä kertaa maksaiskin, niin jos se on nautinto, niin kyllä se uusinta ostos tulee. Ja se on leipurille tärkeää, että se tulee toisenkin kerran ostamaan sitä. Sillä se bisnes niin kuin pyörii, ei sillä, että ostat yhden ja petyt ja lähdet. Kyllä. Vaikka se oli halpa. Joo. No, tällainen tuote, leivonnainen kuin leivonnainen, niin sehän nostaa sen nautinnon, se nostaa sen arjen yläpuolelle, ja se elämys on sitä suurempi, mitä parempi se on, ja sun ei tarvitse syödä paljon niitä, jo yksi pieni joku herkku tekee sen tehtävän. Joo, ilman muuta, että näissä ei kannata oikoa kanssa, että ja jos ystäville tarjoaa, niin miksi huonoa tarjous, niin huonoa ystävää ei ole. Kyllä. Sitten meillähän on tämä logo. Joo. Jos semmoinen tilanne tulee tosiaan, että haluatte viestittää, niin Valiollahan on voilla leivottu logoja käytössä, että sitä on tarrana ja sitä on ihan sähköisessä muodossa, että sitä kannattaa viestittää ja logoa saa käyttää, kun käyttää Valion voita. Ja jos te sitä haluatte, niin olkaa yhteistä ja myynnin yhteyshenkilöön, niin sieltä se asia etenee. Ja sitä on tutkittu voilla leivotun logon käyttöön ja kyllä kuluttajat arvostaa sitä ja se on hyvä viestintä kuluttajille, että se todella on tehty kotimaisella voilla, niin kuin Valion kaikki voit on tehty todellakin kotimaisesta raaka-aineesta yhdessä tehtaassa Seinäjoella. Ja se takaa sen hyvän laadun sillä, että se laatu on tasasta, koska sieltä tulee aina sitä samaa voita. Kyllä. Mites Jari, kun meillä on niin paljon niitä erilaisia voilaatuja, löytyy siis tosiaan sitä laktoositonta ja suolatonta. Jos sä leipoisit näitä pikkuleipiä, niin minkä sä suosittelet asiakkaalle? Mikä on se paras näihin? No, jos mä tekisin, niin mä käyttäisin sitä laktoosista normaalisuolasta. Silloin se laktoosittomuusväittämä tulee siihen, ja sitten se normaalisuolainen antaa sitä voin suolan makuun, mikä on luontainen voille, niin ilman muuta se olisi. Mutta ei ole virhe tehdä millään toisella voilla. Ne on makuasioita, ja niin kuin sanottu, ympäri Suomea on erilaisia makutottumuksia, niin jokainen sitten tietää oman alueensa vahvuudet ja kyllä. Sitä kautta valinta tulee. Joo. Tosiaan just niille on niin kuin ne optimaaliset jutut. Esimerkiksi kaulinta voi sopii tietysti varmasti siihen kaulintaan parhaiten, mutta sekin, että minkä tuotteen teet, mitä valitset, mikä toimii siihen perinteiseen tuotteeseen, minkä olet tottunut tekemään, niin kyllä sieltä löytyy sellaiset parhaimmat vaihtoehdot kyllä varmasti, että osaa säätää myös sen oman reseptin kohdalleen. Joo, ja nimenomaan tuo kaulintavoi on tehty kaulintaa, että se on kerman käsittely on semmoinen, että siitä on tehty semmoinen tuote, että käytännössä se soveltuu sinne hyvin, ja sitä kautta niin kannattaa ehdottomasti käyttää kaulintavoita siihen. Kyllä. Yksi, mikä siinä meidän videolla tuli hyvin esille, se, että se voi pitää myös osata temperoida, taikka käyttää se niin, että siitä tulee se hyvin laminoituva sinne taikinan sisään. Siitä mulla on täällä näyte. Tässä on voi on leikattu suoraan sieltä
blogista, jos sä tätä yrittäisit kaulia sinne, ei tää paljon taivu, eikä se veny. Mut sit kun se on muokattu se voi, niin tällainen näin ohkanenkin voi laatta, tää on kuin muovailuvahaa. Tähän taipuu, tää ei murru, ja sit kun tän laittaa sinne taikinaan sisään, niin tähän lähtee laminoituu ja tekee niitä hienoja kerroksia sitten tuotteisiin. Eli sama voi, mutta sille pitää tehdä se tietty käsittely, että siitä tulee. Mitä sä tarkoitat tällä muokkauksella? Onko se kaulintakoneesta läpi ja vähän? No, se voi olla vaikka kaulintakoneella, sen vetää useamman kerran läpi, saa tällaista, mutta monet leipurit laittaa sen taikinakoneeseen, taikinakoukulla vähän jauhoja, ja se saa sen mekaanisen muokkauksen. Silloin siitä tulee plastista ja sellaista hyvin kaulautuvaa. Joo, siinä on monessa leipomassa tavannut sen, että ne notkistaa sen vehnäjauhoilla. Ja varsinkin, jos ottaa liian myöhään sen temperoitumaan, niin sitten on kiire. Ja sitten sitä kautta täytyy tehdä jotain, että kylmällä voilla niin ei saa. Pysty. Ja tämä on sitä yksi osa sitä ammattitaitoa, että tuntee raaka-aineen, osaa käyttää sitä oikealla tapaa. Kyllä. Ja lähtökohti voihan pitää olla kylmää silloin, kun sitä varastoidaan, niin se säilyy. Joo. Ja sitten hyvissä ajoin varaudutaan siihen menekkiin ja sitä kautta saadaan sitä kaulattavuutta. Ja just ne lämpötilat, mitkä niissä videoissa tuli, niin tässä se toteutuu kanssa, että tämä on nyt 8 asteista jääkaappi kylmää ja tämä on silti ihan täysin niin kuin taipuisaa. Ja silti sulaa suuhun sitten, kun sen nauttii. Todella. Nyt voimme siirtyä webinaarin viimeiseen osioon, jossa vastaamme teidän kysymyksiinne. Ja toki sana on vapaa. Vastaamme mielellämme kysymyksiin ja mikäli vastausta emme heti pysty antamaan, niin otamme selvää ja palaamme sähköpostitse teille aiheesta. Ensimmäinen kysymys löytyykin chatin puolelta. Osallistuja kysyy, miksi ranskalaiset ostavat valiovoita? Joo, mä voisin tähän tosiaan vastata, eli mehän myydään merkittävä määrä Ranskaa voita. Ja se, mitä ranskalaiset arvostaa, on se puhtaus, jäljitettävyys, se, että siellä ei ole mitään jäämiä. Ja tosiaan niin lehmien ruokinnassa niin ei käytetä soijaa, ja se on GMO-vapaata se raaka-aine. Ja se, mikä on myöskin tärkeintä, että siellä ei ole mitään antibiootteja, koska me ei oteta vastaan meille antibiootteja, että ne jää sitten, koska jossain vaiheessa lehmille joudutaan sitä antaa sitä antibioottia, jos on utaretulehdusta, niin se hoidetaan pois ja sitten vasta sen jälkeen. Et me ollaan hyvin tarkkoja, että me otetaan näytteet aina, kun haetaan tiloilta maitoa, että semmoisia antibioottikuormia ei tule. Ja sitä kautta me voidaan sitten taata se puhdas raaka-aine. Ja tämä on ranskalaisille tärkeää ollut. Ja nehän käy auditoimassa meidän tehdasta ja haluaa niitä jäljitettävyystä katsoa, niin sitä kautta se sitten tulee. Ja varmaan yksi suurin mun mielestä etu, mikä meidän valiovoissa on, me ollaan pohjoinen maa, meidän ympäristö on, meillä on puhdas luonto ja voin valmistuksessa just käytetään paljon vettä ja se kaikki tällainen se, mitä ne lehmät nauttii, ravintoa ja muuta, se tulee tähän tuotteeseen. Ja tämä on se meidän niin kuin suomalaisuuden ja valion niin kuin se avainasia varmastikin. Joo. Ja lehmien ruokinnalla on jonkun verran merkitystä, että talvi ja kesä voi on lähes samanlaista jo tänä päivänä, mutta lehmien ruokinta on vähän erilainen talvella kuin kesällä, koska ne on ulkona enemmän, että sitä kautta se vähän muokkaantuu. Mutta me pystytään tosiaan tekemään. Sille voi olla pieniä säätöjä, tosin sinne ei mitään lisäaineita voi laittaa, ei mitään emulkaattoreita, koska se on kielletty, voi on luonnontuote. Kyllä. Sitten on seuraava kysymys, että miten valio kaulintavoi eroaa tavallisesta voista? No joo, kaulintavoi on kehitetty tosiaan kaulaukseen, siinä on korkeampi rasva kuin tavallisessa. Ja se, mihin se perustuu, että se on myös plastista, niin meillä on semmoinen kerman käsittely siihen kehitetty, että sitä kautta pystytään muokkaamaan sitä jonkun verran ja saadaan sitten semmoinen ominaisuus. Ja se on valion kehittämä kerman käsittely, että sitä kautta me ollaan saatu. Siinä on hirveän vähän mahdollisuuksia lähteä sitä muuttaa sitä voita, niin kuin sanoin, niin se on luonnontuote ja siinä on aika isot lainsäädännöt, mitä sille voi tehdä, niin korkeintaan voi sitten laktoosia poistaa ja siinä se melkein onkin. Kyllä.
Mutta se tekeekin siitä sen vastustamattoman hyvän ja kyllä luonnollisen, kun siellä ei ole sitä valtavaa e-koodilistaa. Nykyinen kuluttajahan arvostaa sellaista, että kun, ja leipomot arvostaa sitä, kun ne tekee tuollaista ainesosalistaa, niin siellä on mahdollisimman vähän e-koodeja. Luonnollisuus on aina valttia. Kyllä. Se on meidän valion niin kuin niitä yksi myyntivaltteja myös. Joo, me Suomessa ehkä, tämä on meille ehkä itsestäänselvyys tämä asia, mutta käytännössä Euroopassa ja muualla maailmassa se ei sitä ole todellakaan, että me on totuttu tähän puhtaaseen ympäristöön ja luontoon, niin meidän pitäisi ehkä enemmän arvostaa sitä ja tuoda kyllä lisää. Ja se kotimaisuus on iso lisäarvo tämän päivän kuluttajalle ja sitä tutkitaan ja se vaan kasvaa koko aika. Kyllä. Hei, nyt webinaari alkaa jo käydä kohti loppuaan. Oli tosi hieno huomata, kuinka paljon osallistujia mukana oli ja kuinka vilkaista keskustelua saatiin aikaiseksi. Tämä webinaari löytyy myöhemmin nauhoitteena valio.fi-sivuilta. Sieltä löydät myös muita aiheeseen liittyviä, kiinnostavia ja hyödyllisiä materiaaleja ja videoita. Kannattaa käydä tutustumassa. Toivotan mukavia leivontahetkiä ja kiitän webinaariin osallistujia. Ja kiitos Jari. Kiitos. Joko syödään? No eiköhän me aloiteta. Joo, on tässä urakkaa. No niin. Kyllä me selvitään.